taas kyllä yksi W-fitti. Joo, enää ei näe kyllä mitään muuta kuin Temu ja Shein vaatteita. Tää koko fitti oli Kirppurilta 15 €. Tää oli Temusta 20 senttiä kappale. Vaan yhden puuvillasta tehdyn teeparin valmistaminen kuluttaa noin 2700 litraa makeita vettä. Ja ottaen huomioon, että sä joudut ostamaan uuden paidan ehkä joka toinen viikko kun vanha repee, niin se ei ole kauhean ympäristöystävällistä. Mutta ei tässä paidassa ole yhtään puuvillaa. Synteettisten kankaiden pesimistä syntyy vuosittain yli 500 000 tonnia mikromuovia merien pohjaan. Tää mun paita on tehty täysin luonnollisesta puuvillasta, mikä ansiosta tuntuu pehmeältä iholla, eikä mun ihon jää mitään mikromuovipaloja. Mutta en mä näitä paitoja pese, kun ne menee rikki, jos mä laitan ne pesuun. Niin mä vaan ostan uuden. Kaiken lisäksi tää paita kestää vaikka eliniän, ja sit kun mä kyllästyn siihen, niin mä voin vaan viedä se uudelle kirpputorille myyntiin, jolla joku muu saa sitä vielä monta vuotta käyttöikää. Mä ostan mun koko fitin kirpputorilta, ja mä edistän kestävää kehitystä ja näytän samalla todella hyvältä maksamatta maltaita. Sä taas edustat just sitä elämäntapaa, joka ansiosta suuret vaatteita massatuottavat yhtiöt saa tuottoja samalla, kun ne tuhoaa meidän kallisarvoista luontoa.